Niin, siunattua viattomien lasten päivää täältä Metromanilasta Filippiineiltä Kaakkois-Aasiasta. Käyn sitten läpi teologi, pastori, arkeologi, kirjailija ja apologeetta Eero Junkkalan kahta kirjoitusta kahdella eri videolla. Betlehemistä rauha maailmaan, kysymysmerkki. Se on julkaistu paitsi Junkkaalan kotisivulla eerojunkkaala.net, niin myöskin www.seurakuntalainen.fi sivuston tässä blogi, eli päiväkirjaosastossa. Luonnollisesti kirjoituksen taustalla on se tosiasia, että Jeesus syntyi Betlehemissä ja että enkeli nimenomaan tai enkelit julistivat tätä ilosanomaa, kunniaa Jumalalle korkeuksessa ja maan päällä rauhaa ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä siis Jumalalla on hyvä tahto. Ja sitten toisaalta se, että niin Betlehemissä kuin monilla muillakin paikkakunnilla yli koko maailman on ulkonaisesti ja valitettavan pitkälle sisäisestikin kaikkea muuta kuin rauhallista. No niin kuin Junkkaala toteaa, sanottiinhan Marialle ja nimenomaan tämä hurskas Simeon, joka odotti Israelin julistusta ja hän sitten Pyhän Hengen vaikutuksesta sai varmuuden, että tulisi elämään siihen saakka, kunnes näkisi tämän Messiaan ja hän sitten otti Jeesus lapsen syliinsä ja ylisti Jumalaa, niin kuin täällä sanotaan. Sitten niin jos on se Luukkaan evankeliumi. Anteeksi, joo. Niin Luukkaan evankeliumin luvussa 2 jakeissa 29-35. Herra, nyt sinä päästät palvelijasi rauhassa menemään sanasi mukaan. Luen edelleen Raamattu kansalle käännöstä. Sillä minun silmäni ovat nähneet sinun pelastuksesi, jonka olet valmistanut kaikkien kansojen nähtäväksi. Valoksi, joka ilmestyy pakanoille ja kirkkaudeksi kansallesi Israelille. Hänen isänsä ja äitinsä, siis Jeesuksen isä ja äiti, siis Joosef ja Maria, ihmettelivät sitä, mitä hänestä kerrottiin, mutta Simeon siunasi heitä ja sanoi Marialle lapsen äidille, tämä lapsi on pantu kompastukseksi ja nousemiseksi monelle Israelissa ja merkiksi, jota vastaan puhutaan, jotta monen sydämen ajatukset tulisivat julki. Myös sinun sielusi läpi on miekka käyvä. Ja sehän sitten viittasi Jeesuksen tulevaan ristin kuolemaan, joskin tietysti me kristittyinä tiedämme, että Jeesuksen elämä ei päättynyt siihen. Hän nousi kolmantena päivänä kuolleista todistaakseen, että hän on tosi Jumala, hän on elämän Herra. Ja sitten 40 päivän ajan hän opetti, tai aikana hän opetti opetuslapsilleen siitä, miten heidän tulisi tätä evankeliumia, siis hyvää uutista ja hyvää sanomaa kertoa muille. Ja sitten hän nousi taivaaseen 10 päivää myöhemmin ja lähetti Pyhän Hengen, joka täytti opetuslapset. Ja he saisivat sitten puhua eri kielillä sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. Ja he saivat yliluonnollisen innon ja rohkeuden todistaa Jeesuksesta. Vaikka sitten monet heistä joutuvat vainottaviksi ja Jeesuksen näistä 12 opetuslapsesta lähes kaikki kärsivät perimätiedon mukaan marttyyrikuoleman. Niin 12 alkuperäistä opetuslapsestahan yksi, eli Juudas Iskariot, petti hänet ja teki itsemurhan epätoivoissaan ja häpeissään ja kauhuissaan. Perimätiedon mukaan vain Johannes näistä 11 jäljellä olleesta sitten kuoli luonnollisen kuoleman
perimätiedon mukaan vuoden 100 vaiheilla Efesoksessa, eli hän oli sitten päässyt aivan elämänsä loppupuolella tai loppuvuosina pois sieltä Patmossaaresta, jonne hänet oli karkoitettu sitten sen takia, että julisti evankeliumia Jeesuksesta. Ja sitten sitä en tiedä, että miten kävi tälle Juudaksen tilalle valitulle opetuslapselle. Eli Mattatiakselle. Ja sitten apostoli Paavali, jolle Jeesus ilmestyi sen jälkeen, kun Jeesus oli ilmestynyt yli 500 muulle henkilölle. Ja apostoli Paavalikin perimätiedon mukaan kärsi marttyyrikuoleman mestaamalla Roomassa. Eli he todellakin tarvitsivat tätä yliluonnollista rohkeutta Pyhän Hengen täyteyden ja voiman kautta tulevaa. Mutta jatketaan tätä kirjoitusta. Kirjoituksen läpikäymistä. Niin Jeesus tuo sydämeen rauhan, se on totta. Ja sitten täytyy muistaa, niin kuin veli Junkkaallakin meitä muistuttaa, että me emme vielä elä lopullisessa rauhan valtakunnassa. Lukemattomat ihmiset ovat todistaneet löytäneensä sisäisen rauhan ja levon päästyään tuntemaan Jeesuksen ja uskomaan häneen. Ja Junkkaalla kertoo itsekin näin joskus todistaneensa. Ja on totta, että kristityn elämä ei kuitenkaan ole ainaista rauhaa ja lepoa. Ei tosiaankaan ulkonaisesti, eikä välttämättä aina sisäisestikään. Eli on totta, että vaikka Jeesus parantaa ja on parantanut ja parantaakin sairauksia, niin monia uskovaisia on, jotka sairastavat vakavasti ja jotka sairastuvat vakavasti, eivätkä ainakaan kokonaan parane tämän elämän aikana. Ja tietysti taivaassa siis kaikki ovat terveitä. Ja on monia kristittyjä yliin kautta maailmaa, jotka kärsivät esimerkiksi köyhyydestä, alityöllisyydestä, työttömyydestä, huonosta työilmapiiristä, syrjinnästä työpaikoilla, syrjinnästä kouluissa ja tietysti pilkasta, erilaisesta pilkasta, joka nyt sitten internet-aikana voi olla semmoista, että nälvitään kristittyä YouTubessa, Twitterissa, Facebookissa ja erilaisilla keskustelupalstoilla. Ja se, mikä on hyvin valitettavaa ja suorastaan häpeällistä, on se, että kristityt, ihan todelliset Jeesuksen seuraajat, nälvivät toisiaan, pilkkaavat herjaavat toisiaan ja syyttelevät toisiaan eksyttäjiksi ja harhaopiksi, jopa ihan niin sanotulla kristillisillä keskustelupalstoilla. Ja sitten ihmissuhteissa, niin on tämä syy- ja seurauksen laki, ja valitettavan usein käy niin, että kristittyen nämä ystävyyssuhteet sitten katkeavat ainakin toistaiseksi täällä ajassa. Eli Jeesuksen antama rauha tuntuu toisinaan olevan niin kaukana kuin itä on lännestä, siis ainakin ajoittain tai hetkellisesti. Ja toisaalta Jeesus tuo rauhan. Et vaikka me emme vielä näe tätä lopullista rauhan valtakuntaa, emme sen maanpäällistä täyttymistä 1000-vuotisen valtakunnan aikana, emmekä vielä tätä ikuista lopullista täyttymistä taivaassa, niin Jumalan rauha on kuitenkin tosiasia ja voimme sen kokea. Eli niin kuin veli Junkkaala toteaa, että elämä olisi vielä vaikeampaa, jos Jeesusta ei olisi, tai itse asiassa voisin sanoa, että olisi paljon vaikeampaa, jos meidän pitäisi omin voimin ponnistella, eikä Jeesusta olisi. Ja
jos me emme voisi olla vakuuttuneita siitä, että Jumala antaa meille Jeesuksen sovitustyön kautta, kun vilpittömästi niitä kadumme, niin meille synnit anteeksi, niin se olisi todella kauheaa. Varsinkin niille meistä, jotka ovat valitettavan usein langeneet syntiä ja tehneet pahaa lähimmäisille, niin tehneet syntiä Jumalaa vastaan, usein jopa omaa itseä, omaa kehoa vastaan. Ja tietysti, jos me emme voisi lähestyä Jumalaa rukouksessa, jos me emme voisi kokoontua yhteen toisten Jumalaa etsiviä häntä palvelevien ihmisten kanssa, niin meillä olisi selvästi synkeämpää ja ankeampaa ja yksinäisempää olla. Eli ensisijaisesti tämä rauha, niin kuin veli Junkkala tässä sanoo, ei ole viime kädessä mikään tunnetila tai vaikeuksista vapaa elämä, koska siis sellaistakin opetusta on kristin uskon piirissä, varsinkin nykyään 2000-luvulla, että kristittyjen pitäisi olla aina iloisia, aina hauskoja, vitsikkäitä, heillä pitäisi olla kaikki asiat aina menestyksekkäästi, ei vaan uskon elämässä, vaan ihan aineellisesti ja sillä tavalla. Mutta se on rauha Jumalan kanssa. Eli olemme päässeet Jumalan vihan alta, jonka toki kaikki ansaitsemme, koska olemme paitsi luonnostamme syntisiä, niin olemme myöskin syntiä tehneet. Ja meidät tuomitaan kerran tekojemme mukaan, mutta sitten ne, jotka ovat ottaneet Jeesuksen vastaan tämän elämän aikana, niin saavat olla varmoja siitä, että heitä ei kuitenkaan kadotukseen tuomita, vaan Jumalan armo riittää heidät pelastamaan. Jeesuksen sovitustyö ja elävän uskon kautta. Eli tästä tuomiosta, Jumalan vanhurskaasta tuomiosta, jonka kaikki ansaitsemme tai ansaitsisimme ilman Jeesuksen sovitustyötä ja ilman elävää uskoa häneen, ja syyllisyyden taakasta Jeesus tuli vapauttamaan. Ja tietysti jos kaikki ihmiset ympäri maailmaa uskoisivat tähän, he yhtyisivät enkelten lauluun maassa rauha ja ihmisillä hyvä tahto. Tai rauha ihmisten kesken, joita kohtaa Jumalalla on hyvä tahto. Ja tulee päivä, jolloin valtaosa ihmisistä tulee tähän yhdytymään. Kun Jeesus, tai aika kun Jeesus perustaa 1000-vuotisen valtakunnan. Ja tietysti kaikki ne, jotka Jumalan armosta ja Jeesuksen sovitustyön kautta pääsevät taivaasiin, niin voivat tähän lauluun yhtyä, ja ne, jotka ovat jo taivaassa Jumalan armosta, niin varmasti jo laulavat tätä laulua nytkin. Eli Jumalan siunaamaa uutta vuotta, ja rukoillaan, että hengellisesti ja muutenkin tästä vuodesta tulee, tai siis tulevasta vuodesta 2019 tulee selvästi parempi kuin tämä päättyvä vuosi 2018 on ollut, mitenkään väheksymättä niitä Jumalan siunauksia, sitä Jumalan armaa, rakkautta, huolenpitoa, jota olemme saaneet tänäkin vuonna kokea.